Kuule Irma, millainen olisi sun unelmien aamiainen? Kello on niinkin paljon kuin 6 aamulla. Olen täällä aamukävelyllä menossa vastaan Laura Haimilaa. Mennään selvittämään, mitä Laura haluaa oikein tehdä ja kenen kanssa. Hello! Hello! Täällähän on pirteänä kun... Moi! Hei, hän on pirteä. Näkyykö sen kuvissa? Onks täällä sun seuralainen? Mitäs me lähdetään tekemään? Tiedätkö mikä on vitsi? Kyseessä on lappeenrantalainen herkku, josta mä unelmoin sillä niin kuin joka ikinen aamu. Mä mietin sieltä, että voi kun mä saisin sen kesämään höyrystetyn täydellisen lihapiirakan, jonka välissä on se keitetty muna, keitto- tai savukinkku. Ja mä voin haukata siitä palasen. Ja mun mielestä tätä me lähdetään maistelemaan. Lappeenrantaa. Tässä on Irma. Se ei haittaa ollenkaan, kun tässä on niin söpö ranskis. Irbeliini. Mitäpä näin tota lojaalille ystävälle muuta voisi tarjota kuin täydellisen yllätysaamiaisen ja vielä Paulan kanssa. Me lähdettiin aika hyvissä ajoin tälle meidän Lappeenrantareissulle. Mitä kello oli 6? Oli kyllä aika aikainen, niin 4.30 soi mun kello, niin kyllä mä siinä vaiheessa näin, että siinä niin kuin Paulikin kahvikin sai tehdä oikeasti tehtävänsä, että sai mut heräjille. Mutta eikö nämä ole sulle aika tuttuja nämä tämmöiset aamuherätykset, sä oot aamuradios ollut, niin lähtisikö nyt lonkalta sellainen aamujuonto tai radiotyylinen juonto? Lonkasta mä en tiedä, mutta suusta se varmaan tulee ihan sujuvasti. No niin, 9.17 näyttää kello. Kuuntelet Paulikin Paula kidnappauslähetystä ja vieraana on Haimilan Laura. Vedin muuten ihan toistepäin tästä ihan lonkalta. Tuli sittenkin lonkasta eikä suusta tää mun juonta. Autossa kuuluu aina pelaa peliä. Joo. Niin pelataan sellaista sana-assosiaatio. Pelataanko siellä vaan peli, jonka nimi on äidinkieli? Pelataan vaan. Eli sä sanot sanoja ja mä niinku... Joo. Okei. Okay. Kuulostaa hyvältä. Joo. Okei, okay, ensimmäinen sana. YouTube. Maria Veronika. Lappeenranta. Se on vety. Selvä vety. Saipa. Ihan hyvä kakkosjoukkue. Paras kaupunki. Helsinki. Ylivoimaisesti Helsinki. Me ollaan perillä Lappeenrannassa. Kohta päästään syömään vetyjä. Mä oon itseasiassa Paula käynyt aikaisemminkin syömässä vetyjä Lappeenrannassa siellä satamassa. Mutta kuten voimme huomata, emme ole samassa paikassa kuin tuossa aikaisemmassa. Nimittäin viimeksi kun Paula on käynyt täällä, niin oltiin satamassa. Ja sehän on täysin eri asia kuin tää kauppatori. Kauppatori on se the real thing. Eli Tiinan tupa. Mä voisin ottaa yhden tollasen vedyn savukinkulla. Mä otan kans kuulkaas vedyn. Joo, kiitos. Mun ensimmäinen vety. Lähdetään syömään. Lähdetään. Vitsi, meillä unohtui ihan tuo koiraherkut. Mä lähdetään ruokkiin myös Irma. Kiitos. Ei en ole ikinä kyllä nähnyt aamupalaa eteen näin paljon vaivaa, mutta se oli kyllä sen arvosta. Se oli kyllä sen arvosta. Siis mä ajattelin, että 3 tunnin ajomatka aamupalalle, niin se on aika kova, mutta kyllä se vaatii, että se vety. Oletko nyt tyytyväinen? Mä oon enemmän kuin tyytyväinen. Mikäs meidän päätähdellä Irmalla on fiilis? Ootko sä, Irma, tyytyväinen ja mitä sä tykkäsit tarjonnasta?
Oli oikein hyvä. Ei miksi tuule puhaltais, sadepilvet pois. Anna Pakarisella oli tulin voittamaan. Ai oli. Oli, oli. Okei, okay, yes. Kiitos. Kiitos Irma. Ja jos haluat tietää, mitä täällä kulisseissa tapahtui ja millainen esimerkiksi tämä Paulikin Paula oikeasti on, niin kannattaa käydä katsomassa mun video. Linkki löytyy tuossa alhaalta. Tultiin viettämään Irman yllätysaamiaista ja Paulikin heebothan päästi niinku ensityökseen koiran vapaaksi ja täällä se juoksenteli. Sydän oli irti kehosta ja syke 200. Ei käynyt kuinkaan. Ei käynyt kuinkaan. Tässähän on.